No niin, iltatyhjennys. Toivottavasti kuvanlaatu on nyt parempi ja siitä näkee enemmän. Ja äänenlaadussakin pitäisi olla vähemmän häiriöitä ja muuta melua. Muuten hyvä, mutta kun nämä on yhden oton juttuja, niin sitten ei paljon voi korjata virheitä, jos tyhjennys ei onnistukaan. Tai tyhjennys varmasti onnistuu, mutta jos taltiointi ei. No niin. Katsotaan mitä meillä on. No, semmonen. Kiitti.